me tehdään semmoinen tosi hieno parta, millaisesta mä oikeastaan tykkään. Jos mun pitää laittaa joku parta, niin mä tykkään tästä parasta, mitä mä tässä nyt väsään. Mistään muusta mä en oikeastaan tykkääkään. Toivottavasti kaikki on samaa mieltä, että mä oon yksin tätä mieltä, että mä oon hyvä. Se oikeastaan kusi. Oh damn, siinä ei kuulu tommosia reikiä. Oh fuck, siinä ei kuulu olla reikiä. Oh my god! Mitä Liisa jotain? Oh my god! Tykkää tästä! Ai se löi mua! Toi on nopea! Oh my god, tämä bussi. Mä en näe mitään, mä en tiedä mitä tapahtuu, mutta se tippuu. Oi jes! Jes! Mä pääsin pohjaan asti. Ja mun bussi! Hei bossi, nähdään joskus! Oh fuck, jos tois on yhtään viisaampi. Se olisi kiertänyt mun pakettiin niin kuin se tekikin, se kiersi mun pakettiin. Nyt näyttää strutsilta. Ja se on ihan strutsi, ei se ole strutsi. Joo tota, mä en tiedä mitä täällä nyt tapahtuu, mutta tää on ukko. Oh my god. No niin, pylly siihen. Mä en tiedä mitä tää tapahtuu. Mä tiedän vaan sen, että tää aika liikkuu liian hitaasti ja mun pitää selvitä elossa. Ultrabus. Ei, mä oon jumissa. Miksi se peli piti huomata, että mä oon jumissa? Mä oon jumissa taas. Älä sano, että mä oon jumissa. Please liiku. Peruuta, sinä pystyt siihen. Hai jee, olen omnibussi, oikeastaan ultrabussi, haistakaa kaikki paska. Ultrabussia ei kaadeta, miksi mä oon näin nopea? Hui, minä olen maton matala kukaan, wow, nyt menee liian Hei ultrabussi, vaikka sä ootkin ultra, jee, mä pääsen sen ultrabussi, niin silti ei, wow, mä menin maalitangosta läpi. Hei, bussi, oli hauska tutustua. Oh fuck. Oh, siinä meni kokonaan rakennus. Siinä on satama. Siellä autoja, jotka ei tässä sabotoida minun oikein reissua. Niin me menemme talosta läpi, niin kukaan ei näe mitään. Wow! Onneksi toi oli loppu, koska mun turistit... Yksi turisti toi mun mukaan uimaan. Pysy siellä, mä... Kierrän niin kaukaa, kun mä voin sun selän taakse ja tuun tsiikaamaan sua. Mä tuun NS pelastamaan sut sieltä jumista. Hello! Oh my god, hello tosiaan! Oh my god, hello! Mä en tiedä, että se tulee noin herkästi. Oh my god! Tämän alle ei ole ystävä, tämän alle on paha. Hei Freddy, kerro moi mikä se esine on, mun aika loppuu. Oh damn! Ei! Ho! Mä sain objektio jo komplete! Oh damn! Et wow! Ilmapallo poika! Minä en halua sinun tyhmiä palloja, sinne haisevat. Ne haisevat! Kuulitko? Oh my god, häivyn jo! Oh my god! Meitsi rippas. Meitsi kuoli, kiitos ilmapallopojan. Oh my god! Mua pelottaa, kun se nalle. Mua pelottaa nalle. Mistä sä nyt yhtäkkiä päätit tänne? Hei, mua ei syö!